ei tähän sinun tilanteeseen nyt oikein muu auta kuin että napsit tästä tällaisia tabletteja kerran päivässä viikon ajan. Jos jotain ongelmia ilmenee, niin tulet sitten tänne ilmoittamaan. Moikka vaan. Morjes. Tosiaan herra Kerkkola, kun näitä teidän röntgenkuvia katselee, niin siinä nopeasti selviää, että miksi teillä oli niin vaikeaa niellä niitä tabletteja ilman vettä. Nimittäin te olette niille tablettitietokoneita, ette niitä pillereitä, jotka määräsin teille. Tosiaan ja eilen teidän äitinne löysi teidät yrittämässä niellä tätä pöytätablettia, mikä ei myöskään teidän tilanteeseen niin juuri helpota. Mutta kaiken kaikkiaan teidän tilanteen on melko positiivinen. Niin, no äiti aina sanoi mulle, että kyllä jokaisella pilvellä on hopean reunossa ja kaikki järjestyy. Niin Siis HIV positiivinen.